Tervetuloa tämän päivän videolle ja tähän tuuliseen päivään, mikä täällä Suomessa puhaltaa. Ainakin Keski-Suomessa. Mut kumminkin. Tänään olisi kyseessä pinshot-video, eli trickshotteja ja skillsejä. Let's go! Kohteista. Se on niinku tossa. Videolla alkaa olla aika lopussa. Toivottavasti pidit siitä. Jos kiinnostaa, niin voit käydä kommentoida tuonne alas, mikä oli just sun lempi binsotti tällä videolla. Mua voi seuraa myös somessa. Mä laitan tuonne alas kaikki linkit just niihin Instagramiin, Snapchattiin, Facebookiin ja Twitteriin. Sieltä voi käydä seuraamassa. Mutta mennään seuraavalla kerralla. Se on morjens.